Roosberg, Keijo sanoi aikoinaan, että F1-sirkus pyörii siellä, missä mansikat on heppeimmillään. Ja me saatiin siitä, tai Karula sai siitä ideaa, että tarjotaan vähän mansikoita ja kermavaahtoa. Ja toivottavasti tämä on semmoinen, mitä ne ranskalainen sana alkupalalle. Se. Niin, hyvälle menestykselle. Tervetuloa. Kiitoksia. Koe 10. Kiitoksia. Kippis. Jos nyt näin, niin 9 vuotta naisten maajoukkueen kanssa oli kyllä tämmöinen todella pitkä projekti. Ja marraskuun 09 on mun viimeisin peli, ja sen jälkeen niin mä olin kyllä aika puhki. Siinä oli 09 oli 100, mitä niitä oli, 140 matkustuspäivää ja 20 peliä ja näin poispäin. Kyllä se söi miestä, ja tietysti kun oli kotikisat, niin vielä koko ajan oltiin kovan paineen, menestyspaineen alla ja näin poispäin. Ja kun nyt tämä tilanne tuli, niin tämä päätös nyt loppujen lopuksi mulla tuli niin kuin tällä viikolla, että mä olin KFM-peliä Pietarsaaressa Unitedia vastaan katsomassa Ollandin peliä nyt tää. Ja kun juteltiin tuossa Petskin kanssa, niin ja mitä nyt lehdessä luki, niin jos niin kun ehkä pelihuumori ei ole oikein kohdallaan ja näin poispäin, niin mä näin sen sillä, että mä haluan Suomen tyttö- ja naisjalkapallolla ei ole varaa niin kun menettää yhtäkään pelaajaa. Ja tässä joukkueessa on paljon hyviä pelaajia. Tässä joukkueessa on potentiaalia. Ja jos mä jollain tavalla pystyn niin kun nostaa pelaajan motivaatiota, pelaajan fiilistä ja näin. Koska mä näen sen sillä, että välillä tuntuu sillä, että itseluottamus on pikkusen niin kun niin ja näin. Ja jos pelaajalla ei ole itseluottamusta, niin ei uskalla. Niin mun tehtävä nyt on saada se pelihuumori, pelijuttu takaisin, että itseluottamus. Ja kun pelaajalla on itseluottamus, silloin pelaaja saa semmoisen turvallisuuden tunne, että uskaltaa kentällä tehdä asioita. Ja sitten kun uskaltaa ja onnistuu, niin sitten lopputuloskin on hyvä. Mutta ihan niin kuin Petski tuossa sanoi, totesi, että heinäkuussa on nyt 8 peliä ja tänään on torstai, huomenna meillä on treenit ja lauantaina heti peli, niin ei varmasti ihmeitä ehtii tapahtua, mutta kuitenkin mä veikkaan ja mä uskon ja mä luotan, että mä pystyn viemään nämä yksilöt eteenpäin tässä, koska jonkunlainen tietymys mulla on kuitenkin, että mitä nämä kansainväliset kentät vaatii ja millä tasolla mihin tasoon pelaaja pitää päästä. Että mielenkiintoinen projekti, ja kuten Petski sanoi, niin mä oon nyt luvannut hoitaa tämän loppukauden. Ja meillä on isot haasteet tulossa tässä. Tietysti kappi ollaan jo 4 joukossa ja tavoite on, että pelataan finaalissa. Se on ihan selvä, että nyt nähdään, että miten Arpa suosii meitä sunnuntaina, kun arvotaan. Ja sitten nämä viimeiset 3 kuukautta niin kun sitten luodaan pohjaa siihen seuraavalle kaudelle. Että se on ihan selvää, että kun nyt saadaan nostettua se niin kun meidän taso vähän, niin sitten on hyvä niin kun rakentaa eteenpäin.